Lampaita. Otapa ne kaikki, hei lampaita. Epic sauce. Onks tää vielä päällä tää? On. Kiva. Mä tapan kaikki lampaat. Ei kannata. Kädellä kyllä ei saa hirveen helposti tapettua. Okei, mä teen kyllä eka miakan. Käänny. Lakaa. Heti kättelyssä, koska minulla ei ole hiirtä. Ja ei oo konetta. Mitä pelata Minecraftia? Niin. Mulla on. Älä huuda. On pakko. Tee. Mä teen crafting table. Tein jo. Kiitos. Mä oon niin paljon nopeammin. Mä teen vähän noita tikkuja. Mä tein itselleni 4 tikkua. Mä heitin mun pikkusen aina sulle takas. Ai kun sain sen. En mä... Just siihen mun nokan eteen laitat crafting table. Onks sulla viekko? Mä teen haku. Mulla on sekin. Mä teen sitten kirve. Sitä on vain. Niin, sitä minäkin. Mä teen lapion. Kannattaa. Mä otan vähän dirttiä. Ja sit vielä... Puut riittää, oi. 2 puuta jäi vielä ylimääräiseksi. Muudenakseen. Nyt mennään hakemaan puuta. Mä otan crafting tablen mukaan. Jää. Se on vähän nopeammin. Mä tein senkin nopeeta. Mä otin crafting tablen. Mä otin sen. No joo. Mä ottaa vaikka puuta. Onko sulla yhtään puuta? On 1 palanen puuta. Raakaa puuta. Ei raakaa, kun just sitä. Oh, black. Käy. Sori. Laita. Saat ne edelleen. Saanko sä nyt ne? Sain. Kiva. Joo. Eli nyt voidaan jatkaa. Mitä sä teet? Sänkyy. Ai. Teekö sä mullekin? Ne. Kiitos. Mä tein jo. Här. Jee. Bed. Mä lähden kaivaa alas. Hei, ota mun lapio. Ei tarvii. Okei, et sä tarvii. Mä kauan kiveä tästä nopeeta. Kiva. Koska that is how we do it. Aika hyvä spääni, jos heti tulee lampaa tänne nokan eteen. Mut kun sitä lihaa. Muuten mä voisin mennä metsästä. Ei kannata. Meidän pitää saada se uuni. Niin. Mä voisin TP:ttää sun luo, jos mä Ei osaan. tässä oo TP päällä. Ei. Voihan mummo. Ja voit sit tulla hakemaan. Mummo maakeli. Mummoni hei. Otetaan puuta mukaan. Kaupa. Jos löytäis sugaria, niin olisi aika hyvä. Mut meillä ei oo mikään texture pack, anteeksi vaan. Koska ei jaksa. Ja joo, minä olen Minimonster ja tämä on X-Last 2V. Joku. V2. No, melkein oikein. Jee. Kaverille. Tai no kaveri. Joo. Täällä on hirveä pudotus. Kannattaako pudottaa? Mä raju. Kannattaako pudottaa? Omena. Älä ota sitä. Älä syö sitä. Okei, mulla ei oo nälkä. Okei, sä saat syödä sen, mulla ei oo nälkäis. Ei, mä tipun. En tippunut. Nice. Mun ääni. Mä tipun. Pikkurotka, mä en osaa. Mä lähden tänne alas. Mä en osaa pelata ilman hiirtä, sori vaan. Tänne alas. Mä löysin vettä. Ei pens. Puuta. Sitten kohta tulee yö ja creeperit tulee posauttamaan mut. Mä oon siellä. Kuinka kestää creepereitä? Minä ainakin. Minä se. Katsotaan vähän ajan päästä. Creeperit tulee. Shit man. Mä en muuten edes näe, koska tulee yö. Tänne. Koska mulla on taini. Ja koska sä laitoit. Mun on pakko laittaa. Niin, Sinä ei silloin sulla kai sinne liikaa. muuten. Mä pelaan Faahella täysillä asetuksilla. Kiva. Tosi reilu. En mä muista mitä sun pelaa isolla. Joo, okei, mun pitää varmaan tulla takaspäin, koska mä hukutin itseni tänne. Auks. Kunhan mä löydän sut myös. Mä näen sun nimen. Jei. Ajaa. Onks sun luolassa? En. Mä näen, missä sä oot. Mihin suuntaan sä et lähit? Tänne ei varmaan kannattais lähteä. Mihin sä oikein menit? Ei Jorma. Ei, mä olin Jorma. Hei, täällä on hiiltä. Missä sä oot?
Mä oon täällä. No, mä oon täällä. Mä Mä oon täällä. Täällä on zombi. Mä kuolen, koska mulla ei oo miekkaa. Ei se haittaa. Mä lyön tällä mun kirveellä. Mä otan löytää sua. Tuotta, ei mulla hajos aksemelkin. Mä en tiedä missä oot. Lähde sä tähti pois. Juu, mä lähden. Mä en kestä noita. Olisiko täällä? Mä en kestä edes zombeja. Mä oon täällä. Ei olekaan. Hei XP, sä oot täällä. Hei mä näen sun nimen. Missä sä oot? Kato tänne, mä tuun sinun luo. Mä sun ylös. Mä näen sun nimen. Ota vaikka. Tää on kyllä väärä luola. Mut mä näin äsken sun nimen. Missä? Tää on tuolla sä oot. Mä ohitin ton just äsken. Jaakkomer. Shit. Ui, skeletoni! Tuolla sä oot. Mä tuun apuun. Tää on skeletoni. Missä? Haluut sä turpaas? Mä en osaa tappaa skeletonia, mulla ei miakkaa. Mä itken. Jats. Mennään tonne luolaan. Hei, mene tonne luolaan. Siellä on XPtä. Eiks? Mut tuolla on, täällä on jossain, täällä oli hiiltä. Et me saadaan soihtuja. Ei tarvii polttaa puuta turhaan. Mulla on kyllä sitäkin. Mulla alkaa olla vähän... Noniin, laisinko ironia? Tuolla on hiiltä, mä en osaa... Ui vitsiä. Ui skeletoni! Tappaa kohta. Hiilti. Hyvä. Tappaa mut. Auts. Kuolit. Ui vitsiä! Skeletoni! Skeletoni! Hyvä. Mä lyön aus. Ei mä kuolin. No voi. Missä sä oot? En mä tiedä, mä oon sitä kanssa. What nugget? Lähdekö mä tänne näin? Mitä? Kuka mua ampuu? Minä. Löykö sä mua? Joo. Mä en... Tuolla on sun nimi. Ota mun kampeet, jos löydät. Mietin mä kaiken. Olisiko tää ollut sulla? Se on tässä näin. Mä näin sen. Mä löysin tästä näin. Varotaan sitä skeletonia. Se on siellä niin. Varo sitä skeletonia. Mitä sulla oli miakka? No, en tässä maasta. Oho. Joo. Välin. Syy. No way. Anteeksi tuossa. Saanko mä vähän mun kampeita, jos sä otit ne? Juu. Tommi. Sä sait varmaan arveita. Minäpä mä löytän. Täällä on alkaa. Oh, arvi. Hei, kato muista. Mitä? Ui vitjo. Mä tipuin. Ui vitjo. Täällä oli käynyt joku. En ole. Mä menen piiloon. Ota, pakistis. No kun täällä on kopplestoneja. En saa ollut Mä täällä. kattoo kopplestonia. Mä taisin mennä tästä muuteen, mä tiedän. Tässä et sä, mä en muista. Tuntuu nyt, että Creeperi on mun. Meitän ihan täysin. Oota F5. Joo, ei oo ketään. Voi kääntyy jopa ympäriinsäkin, jos haluais. Jee. Tuohon sänky. Toh. Onks mulla sänky? On täällä 2. Yes. No viehikkäin vaan. Awkward. Pelottavaa. Mitä siellä tapahtuu? Mulla ei oo kyllä ollut näin vähän... Miksi annat mulle sun ironit? Annoit. Annoit. Ollaan. Mulla on 2 ironia. On tän. Tuu sit tänne näin. Här. Ja kär. Katso minua. Oho. Siinä on sinulle... Riippuu. Siinä on sinun ironisi. Pystyy nukkumaan. You can sleep of night. No. Kepillä. Mulla on täällä vaan tämmönen hieno lapio. Sä annat muuten sulle sun hakunkin mulle. Häh? Annat sun hakunkin mulle. Mulla on jo kivinen. Kiva. Onks täällä uunia? On. Teetkö sä? Kiva. Sä oot sen hiiri. Mitä? Ai sä teit tänne valoa. Mä katsoin, että väri vaihtuu. Valoa! Sä laitat sinne. Ai saatan sun. Ja mä olin Ironia. saatana. Ironia. Ironia. Hei. Epistä. Yes. No sait sen. Kiva. Kato just. Et tapaa. Mä haluan vain Iron Swordin. Okei, mä teen sun. Anna aihan, niin mä teen sun. Joo. Mä voin antaa mun Ironi. Haluatko mun Ironin? Jorma Petteri. Kumpi. Aivan sama.
Käytetty. Oliks kiva? Toi on kyllä Stonewall. Mä sanoin kumpi. Sanoit käytetty. Kumpi vaan. No Mä niin. otan. Joo, no joo. Mua kyllä vähän harmittaa. Laihan. Onks sulla puuta? 3 nukku. Onks sulla puuta? On. Mä tuun nukkumaan. Häh? On. Mä tarvisin vähän puuta. Et saa. Mihin sä puut? Tikkuihin. Ootas mun täällä pikku. Mä kiveä tästä. Aivan. On ironit. Ja kannat. Ei puuhakun. Ui vitja. Lähti. Tähän me tehdään meidän hima. Me tehdään luolahima. Joo, se olisi ihan mukava. Jees. Jee, pari. Onks sulla yhtä ironia? On. Annakko? Miksi? Koska mulla on yksi ironi. Mitä se sillä? Viakaan. Sun on 2 aironia. No, häh? Se riittää miakko. No niin, mutta... No tee hakun. Hakuun. Niin. Ei mulla enempää. Iron hakun. Menen tonne. Iron hakku. Eli iron. Oh. Mä varastan sun ironi. Varasta mulla ei oo aivan hakku. Mä en edes tiedä. Se on mulla tuommoista. Onko sulla ironia? Ei. Anna mulle kivihaku. Kiitos. Saat varmaan tikkuja. Joo, tarvisin. Kiitos. 2 tikkua tarvisin. Saat 16. Kiva. Mä anna puolet takaisin niistä. Kikkaa oikealla. Juu, Teet pois. 8. Mä saan. Mä teen vähän 8. Mä teen vähän soittu. Joo. Sitten. Mä menetin Diamondia. Paljon me on kuvattu? Mä tiedän. Ihan vähän. Oisko eka jakso? Melkein. Kohta. Mä menen vähän kaivelemaan vaikka. Käytän tän hakun loppuun. On hullu ja kaivan alaspäin. En mennyt. Muuten, oisko sulla vipata yhtään soihtua? On. Jos viittisit vipata. Siinä. Liiku vähän taaksepäin. Siinä. Joo, mä saan ne. Kiva, kiitos. Oh yeah! Mä yritän tehdä vähän kaivosta täällä. Kato nyt. Oh yeah. Iron helvet epistä. Life is hard. Mä teen kohta chestplate. Kuka? Miten sit sanotaan? What the fuck? Niin sitä minä. Sanotaan penniis. Tää pois siitä. Jaas. Lapio. No tämähän oli kätevä. Mä blokkaan meille tän teidän eteen mun vittu tänne. Raiskaa meitä. Raiska. Tarviks sä cobblestone? En. Osaan kyllä itsekin. Ne ei päästä seinästä läpi. Ei tässä oo yhtään hyvillä matkalla. Mitä? Ei mitään. Nothing much. Joo, nyt mä varmaan vähän soitutan tätä paikkaa. Valoa! Joo. Ouch. Satutiks sä itses? Juu. Kuolen kohta. Paljonko sattuu? Sun kannattais tehdä ruokaa. Millä? Mutta pitäis varmaan löytää jostain kylä. Miksi? Viljaa. Mä voin sitä itekään. On meillä 1 seed. Ironia! Jei. Kaivan itteni alta. Todella hyvä. Mut se kannattaa. Niin kannattaa. Kohta tulee laava. Oits! Ei, kaikki ironit meni. Osaat, sut on offnattu. Mun ironit, sä et saa niitä. Enkö? Sä et saa 5 ironia. Aha, mulla vaikka palkki loppui. Kuolen ihan kohta. Kiva. Ei kannattais kuolla. Lag spikes. Ai ekspa 1. Lag spikes. Ai. Lag spike. Mä oon sit aika huono pelaa ilman hiirtä. Nyt laagaa taas vittu. Kiva. Mut nyt ei oo lagannut sitä kun eka yritettiin vähän. Kato. Oho. Nyt keskeytetään meidän episodi. Koska lag. Joten PHP.